Oikein hyvää iltaa Rutulippu-ohjelmasta. Tässä lähetyksemme aiheita. Ferrarin ylivoima Malesian Grand Prixssä hämmästyttää Formula 1 maailmaa. NASCAR-sarjan Atlantan osakilpailussa historiallisen tiukka taistelu voitosta. Markus Palttalalle unelmasopimus FIA:n GT-luokkaan. Norjassa on taisteltu kelkkakrossin Euroopan mestaruuksista. Markus Grönholm valmistautuu Katalonian MM-ralliin testaamalla lumirenkaita. Formula 1 Malesian Grand Prix ajettiin siis varhain tänään aamulla. Michael Schumacher otti jo 6. perättäisen osakilpailuvoittonsa ylivoimaisen esityksen päätteeksi. Suomalaistain kilpailussa ei juuri hurrattavaa ollut. Tässä tulokset. Schumacherin jälkeen toiseksi ajoi helposti Rubens Barrichello toisella Ferrarilla. David Coulthard oli McLaren kuljettajista tällä kertaa parempi, sijoitus 3. Heinz-Harald Frentzen oli 4., Ralf Schumacher 5. ja ongelmistaan huolimatta kilpailun nopeamman kierrosajan kellottanut Mika Häkkinen 6. Kimi Räikkönen keskeytti kytkin rikkoon jo ensimmäisellä kierroksella. MM-pisteissä Schumacherilla on nyt kasassa 20 pinnaa. David Coulthard ja Rubens Barrichello jakavat kakkossijan 10 pisteellä. Frentzenillä on 5 pinnaa, Heidfeldillä 3 ja Ralf Schumacherilla 2. Suomalaistain Kimi Räikkönen ja Mika Häkkinen ovat molemmat keränneet 1 pisteen. Talleissa Ferrarin ylivoima on varsin suurta jo nyt, Ferrarilla 30 pistettä. McLarenilla 11 pinnaa, Jordan 3. 5 pisteellä, Sauberilla 4 ja Williamsilla 2 pistettä. Michael Schumacherilla ja pikkuveljellä Ralfilla hymy on herkässä. Kisa on takana ja pitkä kotimatka edessä. Päivän saldona perhe kuittaa yhteensä 12 pistettä. Myös muut pakkaavat tavaroitaan. Tässä lastataan Frank Williamsin yksityiskonetta Kuala Lumpurin kentällä. Williams-tallille Malesian aikaajot lupailivat hyvää, mutta kisasta tuli vain 2 pistettä. Eddie Irvine, Jaguar-tallin tähti, lähtee maasta allapäin, ei pisteitä. Koneet täyttyvät kuskeista ja kisavieraista, sirkus siirtyy Euroopan kautta Brasiliaan. Malesian kilpailu oli monella tavalla yllätyksellinen. Ferrarit menivät menojaan, satoi tai paistoi. Oli turva-autoa, oli tiukkoja kaksintaisteluja, useita ulosajoja. Mutta miksi McLaren kulki niin vaisusti tämän viikonlopun aikana, kun taas kovin kilpailija Maranellon punakone polki täysillä? Oli radalla sitten hidasta tai nopeaa mutkaa, lyhyttä tai pitkää suoraa. McLaren-tallin päällikkö Ron Dennis varoitteli jo eilen lauantain aika-ajon jälkeen, että he epäilevät punakylkisten autojen puhtautta. Tänään yhä useammat epäilivät, mutta mistään laittomuuksista FIA ei kuitenkaan Ferraria syytä. Vuoden 1982 maailmanmestari Keke Roosberg arvioi tilannetta toteamalla, että McLaren ei vaan ole tällä hetkellä samalla tasolla kuin Ferrari. Suorassa Digi-TV-lähetyksessä Ferrari-tallin Ross Brawn ja Michael Schumacher onnittelivat kunniakierroksen aikana toisiaan. Keskustelun päätteeksi Sumi heitti arvoituksellisesti, mutta muista, Euroopassa tämä ei ole näin helppoa. Mennäänkö siis vielä Brasiliassa samoilla säädöillä? Entä mitkä seikat vaikuttavat sitten eurooppalaisilla radoilla, ettei tämä ole näin helppoa? Nyt jää paljon pohdittavaa. Entä Mika Häkkinen? Mies oli harmistunut, ettei auto kulje ja muut suorastaan pitää häntä pilkkanaan. Verstappenkin. Adrian Newey, suunnittelija, vahvisti varikolla, että talli rakentaa jo kiireellä uutta autoa. Uusi niin sanottu Evo-malli otetaan käyttöön Barcelonan kilpailusta alkaen. Mika istuu tällä hetkellä jo koneessa matkalla kotiin, tällä kertaa Monacon kotiin. Kimi Räikköselle päivä oli synkkä. Aamun lämmittely lupaili hyvää ja iltapäiväksi tiedettiin, että tulee sade. Kisamitta oli tällä kertaa vain reilun 2 lämmittelykierroksen mittainen. Kytkin tai vetoakseli petti ja nuori suomalaistähti joutui katsomaan muiden menoa varikolta käsin. Seuraava Formula 1 MM-osakilpailu ajetaan 2 viikon kuluttua Brasiliassa. Pysytään radalla ja huippuvauhdissa edelleen. Ruotsin Kenny Brack starttasi paalulta kartkauden avauskilpailuun. NASCAR-sarjassa puolestaan nähtiin kaikkien aikojen tasaisin kamppailu voitosta. Kartkauden avauskilpailu ajettiin historiallisesti Meksikossa. Paalupaikalta kärkeen puristaa keltaisella Lola Fordillaan Ruotsin Kenny Brack.
3,3 kilometrin katuradalla Breck saa kovimman haasteen brasilialaiselta Cristiano da Mattalta, joka mustalla Lola Toyotallaan siirtyy kärkeen kilpailun puolivälissä. Kierroksella 73 Breck yrittää takaisin ykköstilalle, syöksyy da Mattan rinnalle, mutta Jack Villeneuvemäiseen tyyliin jarrutus menee pitkäksi. Nyman haastallissa Mario Andrettin sijaisena ajanut da Matta ottaa uransa toisen kart-osakilpailuvoiton. Gilles de Ferran on toinen, Paul Tracy kolmas, Michael Andretti neljäs ja lopussa romahtanut Kenny Breck vasta viides ennen Jimmy Vasseria.